lähdettiin huuhkajan kierrokselle lumikenkäilemään. Katsotaan, minkälainen reissu tulee. Huuhkajan kierros on pääosin harjumaisemaa, jossa on myöskin paljon erilaisia suppia ja mäkiä ja monttuja. Muutama hiekkamonttukin löytyy reitin varrelta. Paljon ei ole täällä kyllä ihmiset liikkuneet. Ja nyt on tammikuun loppu ja ollaan tässä matkalla kohti makkaranpaistoa. Alue on myös hyvää marjamaastoa, eli puolukkaa, mustikkaa löytyy paljon. Kun kiipeilee vaan tuonne harjojen tasanteelle, niin siellä on hyvät maastot kerätä erilaisia marjoja syksyllä. Keväällä täällä varmasti on aika paljon porukkaa. Nyt on vähän se hiljaisempaa, kun on pakkasta ja on myöskin sitten lunta, eikä näitä polkuja ole tallattu hirveästi, mutta kunhan tässä kevät koittaa, niin täällä kyllä on aika vilskettä ollut monena keväänä. Tänään meillä oli lunta semmoinen 60 senttiä. Talvella täällä on ollut hyvä myös viettää yötä noilla laavuilla, koska ei ole hirveätä tungosta ollut. Puita täällä laavulla oli ihan hyvin, pystyy makkarat paistamaan. Ja sinne jäi liiterin vielä iso kasa niitä. Nyt kun makkarat on paahdisteltu, niin lähdetään tässä pikkuhiljaa kohti kotia päin. Meillä on tuossa seurueessa ollut nyt 4 aikuista ja pari lasta mukana, niin tämä polku on aika leveä nyt tänne ja kovapohjaiseksi tullut jo tässä. Ja tämä reitti, mistä me nyt lähdettiin, niin ei ole ihan se virallinen lähtöpaikka, vaan se virallinen lähtöpaikka on vähän lähempänä sitä Tiilikkajoen koskia. Ja talvella sitä ei välttämättä ole aurattu, ei käyty nyt edes katsomassa, koska tämä B-paikka, mistä me lähdettiin, niin on aina käytännössä auki. Tähän on hyvä auto jättää ja tästä pääsee aika helposti järven rantaa pitkin, kun lähtee seurailemaan, niin pääsee siihen viralliselle reitille. Autot alkaa jo näkyä tuolla, joten reissu alkaa olla tässä. Kiitoksia katsomisesta. Jatketaan seuraavan videon parissa.